the song. What the f*** was that? No niin, moikka moi kaikille ja tervetuloa Skyward-seikkailuiden pariin. Pelataan Mr. Mixyn ja Sapexin kanssa. Ja tällainen, yritän voittaa tätä parhaamme mukaan. Kun Sapex on mukana, niin siitä ei tule. Perru, oot sä tuolla... Hetkonen, oot. Meillä on yksi tässä välissä tossa sun oikealla ja mun vasemmalla. Joo, onks mut niinku syrjittänyt nurkkaan? Mä tuun tappaa Sapex. Eli ihan mulla on timantti, et sä nyt, sitä... Ei. Nyt Sape, sä et ketä. Siima. Mä olisin kuolla. Ei, mä sain timanttimiekka. Timumiekka. Oje. Saatteks kummatkin timumiekat? Mulla on timanttimiekka. Oiko Perry? Ei vaan Miksylä. Oh. Nice. No nice. Perry. Kun meikällä kävis samaa tuuri vielä. Ei. Mut meikällä... Mä vedän puumiekalla. Onks sillä maalaki? Mä sain sulle... Stone Axe, missä on Sharpness 1. No niin. What sillä, do you think about that? Huh? Kyllä se nyt jotain on, hei. Näettekö te... Meitä? Mä oon jumissa täällä. Oi, mä tapoin laavalla hitten! Joku kun tuli mun beissi. Bitch, ei tuu enää toi jälkeen. Onko täällä vettä? Onko täällä vettä? No ei tietenkään oo. Ei tietenkään. Hei Perry, mä saan sulle timanttimiega. Hei, tuu ulkopuolelle, mä hyppään sun saarelle. Mä taisin kuolla. Niin. Oota. Missä met? Mä oon tässä ulkopuolella. Sano jos sä näet, mä hyppiin tässä reunalla. Joo, mä tein timanttimiekka kai. Tai miksi? Et on mun saarelle, joku tuli tänne, se meinaa. Vai tuli? Joo, mä näen, mä tuun auttaa. Ei! Näikö mikä tuuri? Joo, mennään toppas. Mä oon täällä sun alapuolella. Mun alapuolella? Miten sä voit olla mun alapuolella? Ei kun yläpuolella. Tässä näin takana. Pojat, mä taisin kuolla. Saitko sä sen? En. Vielä. Nyt yes. Miksy? Ääni. Yes. Yes. Jota? Miksy? No. Meikällä on se yksi timanttimekka sieltä mun saarelta, mä kupsahin. Mulla on kuulee kaksi tuossa, otapa Perry tuommoinen. Otapa tosta poika. Otapa poika tuommoinen. Miss? Tuommoinen. Jee! Toi vaan tulee, jee! Ei niin Perry, pystyykö tässä spekkaa? Perry, saattaa sulla jotain, millä vähän jysäyttää paikka. Ootas, nyt putoaa tuokesankari tuolta. Oh, on mulla. Mulla on Flinter Steel. Annapa tää. Otapa tosta. Mullakin on tässä Flinter Steel. No niin, onks sulla TNT? Arvaa. Oh. Mahtava. No ei oo. Vai onko? Yeah, buddy. Joku on toi ylhäällä. Me lähdetään täältä ryminällä. Onks sä ihan varma? Mä tulee vähän tyypei. Shit. Lähetä äkkiä sanoja. Ei, älä nyt ohi! Mikä ilmalentu? Lensi taas tänne alas. Jumalattomalla tuurilla. Perry. Oh shit. Pieni laki. Mä leikkaan tämän kohan irti. Ei. Sitten. Mennäänkö me vielä pojat? Oi, mä putosin. Joku löi mut alas. Saakeli. Kukahan se? Miksi? Häh? Mä leikkaan nyt ja sitten mennään seuraamaksi. Joo, se killeri tappu mut perhana. Joo, tosiaan nähdään siellä Moiriossa. Eli nähdään seuraavassa matchissa. Saa nähdä miten Perry diilaa ton homma. Joo. Joo. Joo, totta. Vedäs vielä kerran jeenis, tulee leikkaus heti sen jeen perään. Jee. No niin. Kuka sano? Joo. Eikö niin, mehän ollaan back. No niin, nyt ollaan back. Back. Mä unoin. Onko Sopex täällä? Ei olla. Onko Sopex täällä? Minä huku äsken. Ei vaan. Ketä on mun naapurit? Timantit on raiskaisia. Ei veli, sä sieluut. Jollain on joku timufullit jo nyt. Mitä vittua? Ei oo. Mitä sä huijat? Ei kellä voi olla nytte timufulle. On.
Ei voi olla. Perry, oot sä siehe? Perry, missä sä oot? Oi somperi. Mä otan lämää mun peliä. Oi somperi. Oi himputti. Ei, se tulee tänne. Sopeeks auta? Auta. Ai joo, sit siihen, sori. Aha. Sopeeks auta? Se tulee. Lopeta se. Perry! Ai oi oi oi. Otan lämää. Pehmeällä kosketuksella. Mä tykitän sitä täältä vielä. Ai ai ai, auta auta auta, vettä! Ai se on, ammuinko mä perryä vahinkos? Joo joo, vettä vettä nopea, vettä vettä, heitä vettä vettä. Ei oo, ekon! Heitä nyt mulla 3 HP. Pehmeällä kosketuksella. Verkko sä ajat, mä tuun sinne. Oh shit, heitinkö mä ohitte se? Joo. Oh fuck. Ei, et sä lennä, sä tuu tänne. Mulla on timantti, kun me saan timantti miekat. Pojat, me saa timanttimiekka. Millä sä saat timanttimiekka? Mulla on hakko ja mulla on yksi timantti. Ja tuolla on timantti. Nyt vähän kuuluu. Tähän me nyt duunataan, kun mä oon täällä yksi jumissa, mulla ei mitään tavaraa. Mä tuun hakkeen. Sä tuut mitä? Mä tuun hakkeen. Pikkuppi. Onko pörry täällä? Onko pörry täällä? Tähän tulee semmonen, että ennen kuvausta. Onko pörry täällä? Häri tosi. Mitsu, ootko täällä? Kirves ja kaikki. Hei, tuolla enää yksi jäljellä keskellä. Käväs mä hiinöin. Missä mun timanttit? Missä? Mitä? Missä perru ollaan? Ei. Miksi tappo mut? Hei, miksi kyllä... tiimataan toi? Juu, tiimataan se. Nyt tuli puukosta kylkeen, mä tipuin tuolla. Hei, pelipetturi. Pelipetturi. Hei, pelipekka. Mikä sun nimi on? Pelipekka. Oi voi. Ja tää yksi orva tulee mua. Vesa, pelata mulle ei mitään, millä tykittää sitä. Kuolitko ne? No en, kun me tässä ollaan vähän niinku silleen kinkisen tilalla. Koita olla niin kuolematta, mulla on timanttimiekka peli. Se ei kuule auta mitään, jos sulla on timanttimiekka. Kyllä se sua auttaa, koska mä tuun pelastaa sut. Noni. Nyt ei mitään munaa, ei vaan mamu ääni. Tulee dislikeä pituusti. Kaikki veljet rupee dislikeä. Mä laitoin laavaa sen niskaa. Kaikki veljet tulee. Miksi I'm down? Ei väli hyvä likeetä tätä videoa. Jes mä tapoin sen. Nyt oi miksi sä tiputit sinne timantit? Ei, mitä sä jes mä voitin. Miks sä voitin? Vähän vaan backstabbasin eikä perryä ja... Sitten joo, Sabe oli ihan niin. Ihmeessä ja tapoin senkin vielä tuosta noin ja... No mä ette sä et ja ai niin, ja jos piditte videosta muistakaa tykätä anteeksi tota Sapexin pärinää, mutta hän on Sapex pieni poika. Hän ei voi sille yhtään mitään. Ei vaan, ei. Jos piditte videosta muistakaa tykätä ja me nähdään ensi videossa, se olis morjes. Heippa. Mm. Heippa. Mä oisin odottanut sitä, jee! Jee!